Remo täällä ja tää on Franchise Mode Saaren Oilersin johdossa jakso 7, jossa katsellaan mitä mahtaa tapahtua 2018 playoffeissa ekalla kierroksella. Vastassa tilastoiltaan, kuten huomataan, niin yhden pisteen erolla identtiset statsit koko runkosarjan osalta omannut Los Angeles Kings. Mä oon nyt täällä nauhoittelemassa tätä videota nytten 29. marraskuuta. Elikäs, kun tosta kattoo noita edellisiä videoita, mitä mä oon todellisuudessa ladannut tubeen tässä marraskuun ensimmäisen viikon jälkeen, niin onhan tuo aika vähän, yllättävän vähän. Kyllähän se näin menee. En oo muita kuin Franchise Mode-videoita oikeastaan tehnyt. Toi punainen video tossa, niin se on ajastettu jouluaatoksi, mutta se ei ole edes NR-video, eikä se ole mikään spesiaalivideo, eli ei kannata hypettää siitä, että minä nyt piilotin yhden videon. En vain halua antaa sitä ilmi, mutta siinä ei oikeastaan mitään sen kummallisempaa. Mutta kuitenkin, kun katsoo noita tilastoja noista edellisistä videoista tuossa noin, niin kyllä huomasi, että yllättäen, vaikka mä lyhensin videoiden pituutta, niin jostain syystä kiinnostus ei suuremmalla porukalla näinkään pienen ajanjakson jälkeen kuin kuuden jakson jälkeen on pysynyt yllä. Matkamestaruussarjan videot, draftivideot, saa huomattavasti enemmän näyttökertoa jostain syystä. Ja mä mietin, mikä siinä on se syy ihan vaan niinku, ja se syy on ihan vaan YouTuben hakualgoritmeissa, niin tostahan kattoo, että tykkäykset väheni huomattavasti tuolle viimeiselle videolle. Ja ne liittyy olennaisesti YouTuben hakualgoritmeihin, eli tykkäykset vaikuttaa aika vahvasti siihen, että miten ihmiset hakee YouTubesta videoita. Ja sitä varten mun on myös pyydettävä teiltä niitä nyt tässä kohtaa. Koska ilman sitä, niin mä en tunne saavani edistystä, tai ainakaan riittävästi toistaiseksi. Se on yksi syy siihen, miksi mä teen näin vähän videoita nykyään myöskin. Musta tuntuu, että mä tarviin semmoista ekstra motivaatioita näiden videoiden teon suhteen nyt tässä lähiaikoina. Ja myöskin hamassa tulevaisuudessakin. Mutta siitä huolimatta mulla kyllä kiinnostaa tää franchise-moodi sen verran, että mä ensinnäkin haluun nähdä, että mihin tää päätyy, jos mä pystyn tätä jatkaa vielä tästäkin 8 vuotta eteenpäin. Ihan riippumattakin siitä, että miten näitä videoita katsellaan, koska vaikka mä en tekisi näitä videoita, tai vaikka lopettaisin tämän niin kuin tähän näin, sormen napautuksella, silleen, että näitä videoita ei enää tulisikaan, niin kyllä mä tämän simuloisin kuitenkin loppuun joka tapauksessa, mutta tuntuu mielekkäämmältä tehdä se silleen, katsojen kanssa niin sanotusti. Kyllä te tiedätte nämä jutut. Joten te tiedätte, jos te katsoitte sen edellisen videon, te tiedätte missä tilanteessa tässä ollaan runkosarjan jälkeen, niin jos tää menee kovin pitkälle, siis ihan vaan pelkästään pääosin simulaatiolla, jos jatkoajalle menee, niin mä voin silloin kenties ehkä hypätä mukaan. Mut muuten, pudotuspelisarja edessä Los Angelesin Kingsia vastaan. Ja nyt lähdetään simuloimaan. AHL on vielä runkosarjaa vähän jäljellä, mutta nyt katsotaan, että mihin Edmonton Oilers tulee päätymään. Tässä voidaan simuloida ensin, että seuraavaan otteluun ja sitten katsoa, että mitä kummaa tulee tapahtumaan. Eli automaattiset maalivahdivaihdokset pois päältä pudotuspelien ajaksi. Jotenka sitten piti katsoa siis se Kingsin rosteri, millaisella tiimillä ne lähtee. Meidän ketjut näyttää siis tämmöset, siellä on Nugent Hopkins 89, 96 McDavid, 89 Lucic, Draisaitl, Bennett, Bärtsi, Pulju, Hanzal, Namestnikov, Pitlick, Hintz, Cassian, puolustuksessa Alsner, Nurse, Larsson, Clefboom, Reinhard, Morrissey ja maalivahdeissa Vasilevski 90, Suppan 85. Vastustajalla Gabori 85, Kopitarsi 3, Toffoli on noussut 90 tässä GM Modessa, 94 harhauttaminen siellä, Mersh, Carter, Kempe ja no en mä kyllä sanois, kyllä jos pelkästään hyökkäystä kattoo, niin kyllä mä nyt sanoisin, että meillä on vähän parempi miehitys ainakin tällä osastolla. Kemppi oikeasti noussut noin hyväksi jo parissa vuodessa. Laatta Andrew Lewis, Nolan Shore, Nick Dowdkin siellä. Puolustuksessa tosin on vähän kovempaa jätkää, huomattavasti. Mazin 8, Dowdy 4, Martinezkin joku 88, McNabb, Green, Forbot. Ja maalissa, no tietysti siellä on joku Quick 93.
No joo, kyllä voisi sanoa, että tämä nyt aika tasaväkiset joukkueet loppujen lopuksi on, tai no ehkä Kings on vähän laadukkaampi. Kuten tuossa näkyy, huomattavasti parempi puolustus- ja maalivahtipeli, mutta meillä on kyllä selkeästi parempi hyökkäys. Hyökkäyksellä niitä voitetaan niitä pelejä, mutta tunnetusti ei mestaruuksia, niin se yleinen fraasi kuluu. Jotenka voisi pitää joukkue palaverin lähettää se tässä ensimmäiseen peliin, koska siihen on kuulemma nyt mahdollisuus ja mehän vaaditaan sitten vaativaa, kuten te tiedätte, palaveri. Olipa kyseessä tämä ottelu tai seitsemäs ottelu, haluan parasta peliänne joka ikinen ilta. Ja asenne parantuu viidellä jätkällä, kyllä vain. Ja kyllä on täällä kemiaa havaittavissa. Muuten kaikki on valmista ensimmäisen playoff-sarjan simulaatioon Edmontonissa sitten kevään 2006, jos mennään tämän GM-vuoden aikajanalla. Ensimmäisessä ottelussa tapahtui lopulta niin, että ensimmäisen erän jälkeen on tyrmäys valmiina maalien muodossa. Bennett aloitti ekalla minuutilla, mutta pikkuhiljaa Carter Kaburka Dowd näyttää kaapin paikan siellä. Nähtävästi Edmonton on kotikentällä tässä sarjassa. Sen yhden pisteen turvin, mikä oli parempi sitten runkosarjan tilastoissa. Mutta kun edetään kolmanteen erään, niin siinä välissä vain johto kasvaa Dautin tehdessä maalin. Jotenka jatketaan simulointia YKK. Ja nyt sen pitäisi mennä silti yllättävän liian hitaasti, eli kun mun pitää painaa YKK nee siitä. Kun tässä kolmas erä rullaa. Ja ei näytä tulevan kavennusmaaleja. Niin kyllä tää aika onnettomalta näyttää. Sieltä tulee Connor McDavid. Nyt jos jotain saisi tähän. Noniin, 4-3 McDavid toistamiseen, mutta aika kuluu loppuun lopulta. Ekasta pelistä tulee tappio, 4-3 lukemin. McDavid käytännössä yksin päätti ottaa joukkueen niskaansa ja koittaa sitä tasoitusta siinä lopussa. 2-0 voitto kolmannesta erästä ja McDavid itse oikeutetusti ykköstähti, mutta se ei riitä. Ei riittänyt ensimmäisessä pelissä. Ja näin. Simulaatio jatkuu. Martin Hanzaan loukkaantui hyvin lyhyeksi aikaa kuitenkin. Ottelu numero 2. Toinen peli kotona. Ja tunnetusti tämä peli alkaa olla niinku käytännössä pakkovoiton paikka, jos haluaa tästä sarjasta kenties toiselle kierrokselle päästä. Ensimmäisen erän jälkeen 0-0. Vedot myös tasan. Lähtökohtaisesti paljon tasaisempaa kuin edellisessä erässä. Toisessa erässä kattoo, jos Kings tekee nähtävästi maalin siitä niin heti kärkein. Sen takia oli Jeff Carter. Että näin. Tää nähtävästi. No niin, sieltä tasoitus. Josh Morrissey, kolmas pakkiparista. Toi jätkä ei ole tällä kaudella paljon maaleja tehnyt, mä tiedän sen, se tuli nyt hyvään paikkaan tähän. Mutta Kaborik ykkösketjusta iskee. Sillä on niin hyvä veto, vaikka se kokonaisuus ei ole niin hyvä, mutta kun se veto on niin loistava. Niin näin ollen, jatketaan simulointia. 10 sekuntia, ei. Vaan sieltä tasoitus. Namestnikov, kolmosketjusta. Ja 2-2 peli. Ja tästä edetään. Kings ylivoimalla. Minuutit kuluu. Oisko ensimmäinen jatkoaika? Ei todellakaan ole. Mä jinksasin itteni tässä niin pahasti, että sieltä tulee maali. Oscar Klefbom vie Edmontonin johtoon. Viimeiset minuutit. Vähän generoidaan enemmän vetoja. Jos nyt ei sitä tasoitusta tähän loppuun, please. Ja kyllä sieltä tulee Karlsner varmaan tyhjiin. Tai mä en tiedä, missä näkee. Tästä ei enää näe sitä. Oldgenillä näki. Mutta täältä näki sen, että sarja on 1-1 tasan tämän matsin jälkeen. Ja Vasilevski maalissa otti tämän voiton käytännössä itse. Koska ykköstähti siellä kenties. Joten näin. Adam Larsson
21. huhtikuuta. Se on lyhyt loukkaantuminen, mutta se on kuitenkin tässä kohtaa aika paha. Joten me vaihdetaan Nurse tohon noin ja nostetaan tilalle valitettavasti vaikkapa Bekki. Tämä vahingoittaa mahdollisuuksiamme huomattavasti, koska se on käytännössä loppusarjana, mutta tälle ei voi mitään. Loukkaantumisia sattuu. Joten otteluun numero 3 ja vieraisiin matkataan. Ja jos tästä tuli yksi voitto kahdesta vaan kotona, niin lähtökohtaisesti se ei niin hyvältä näytä sitten vieraassa. Otteluun numero 3. Katsotaan sitten, kun AHL-runkosarja on päättynyt, että mitä on tapahtunut. Mutta muuten lähdetään siihen peliin numero 3 tästä näin. Ja ensimmäisen erän jälkeen vieraissa 2-0 johto vierasjoukkueella Draisaitl McDavid iskevät. Ja toisen erän jälkeen ei maaleja. Toinen erä oli maaliton, joten jatketaan simulointia YKK. Ja näin. 3-0 Tyler Pitlickillä. Tämä on jo vakuuttavaa tällä tiimillä. Ja 4-0, kuulkaa, se on sillä viisi, että tästä näin ne saa yhden kavennuksen loppuun, mutta Carteri ei mahda mitään. 14 sekuntia ennen ottelun päätöstä meni Vasilevskin nolla, mikä oli masentavaa, mutta Pitlick ja Benetin kolmannen erän maaleilla vakuuttava 4-1 vierasvoitto, kun ottelun tähdistössä McDavid luonnollisesti hilaamassa tätä organisaatiota eteenpäin. Ja näin. Kohta tulee varmaan, että AHL-runkosarja päättyy, sitten keskeytetään. Ja näin se on päättynyt. Joten katsotaan AHL-lopulliset tilastot tähän väliin siis. Ei ole oikein mitään asiaa täällä oikein kellään, jotenka mennään tilastokeskukseen. Tuossa näkyy noin, miten noin sarjat kai oli tossa, koska siellä ei ollut kenelläkään enempää kuin 2 voittoa. Joten otin kakkonen Texasin jälkeen. Texas on vakuuttava. Tuossa on joku bugi tuossa pelatuissa otteluissa, koska pakko olla. Joten koko liigan mittakaavassa Toronto Marlies on vaan ihan käsittämätön. Samoin Carolinan farmi. Samoin itse asiassa nämä kaikki. Sitä on ihan älytöntä. Bakersfield Condors oli vasta tossa noin. Mitä tää on? En ymmärrä. Mutta siitä huolimatta, katsotaan vielä pelaajan tilasto. Anton Sleppisen 56 pistettä runkosarjassa. Mä odottaisin, että toi nyt kehittyisi ensi kaudella jo johonkin. Oula Palve 47. Kapanen vaan 39. Tää ei kyllä lupaa niin kauhean hyvää. Petaani. Se on jo 82 ja rooli reservihyökkääjä. Dvorak ekalla kaudella noin paljon Gauthier, Westerholm. Nää oli nyt hyviä vahvistuksia. Ja sit tulee ne alemmat ketjut tietysti siihen päälle. Nelosketju ei paljon juhlinut. Timothy Lindegren koko kausi vain 6 peliä, tehot 0+2. Mä tiedän, että jotkut sanoi siitä, että mun ei olisi kannattanut sainaa sitä heti ekalle vuodelle. Mutta koska tää on vaan 10 vuoden franchise money, mä katsoin sitä siltä pohjalta, että mä saan nopeammin lyötyä sille sopimuksen, pitkän sopimuksen alle, jonka myötä ja sitten lopulta niin homma tulee lopulta halvemmaksi, vaikka se nyt ei silti toisaalta varmaan tässä kohtaa vaikuta, mutta Bob Villier voitti AHL:n pistepörssin, maalipörssin voitti Timashov Marlisista 31 maalia. Pakeista hirveitä tehoja teki nähtävästi Niklas Hansson ja hirveän kanssa maaleja Mattias Backman. Jos katsoo maalivahtien tilastoja, niin totta kai täällä on jotain 80 kokonaisuusjätkiä, mitkä saa helposti hirvettävien kokoisia. Oi Jenike! Jenike sai sopimuksen. Pelasi 30 peliä 48 kokonaisuuksisena Syracuse Crunchissa, koska Tampa Bayn maalivahdit ovat niin huonoja. Toi on ihan älytöntä. Ei tossa ole mitään järkeä. Johnson 93.5. Ottelu numero 4. Heti tästä, right off the bat. Ensimmäinen erä. 0-0. Yllättävän hyvältä näyttää, kun sarja on 2-1 tilanteessa. Toisen erän jälkeen yhä 2-0.
Näin, se on 2-0 Bärtsiä Roope Hintz. Ja 2-0 peli YKK. Ja tästä näin ne pääsee heti kaventaa. Jeff Carter ees 2 minuuttia pelattu. Nyt me ei saatu ylivoimalla vastattua siihen, joka meinaa sitä, että Los Angeles Kingsilla on momentum, mutta me saadaan toinen ylivoima, mutta ei siitäkään tehdä. Tää entelee tasotusta. I called it. Se meinaa sitä, te tiedätte sen. Se on tulossa. It's incoming. Kingsaus onnistuu 3-1 johtoon sarjassa. Ja 3-1. Näin Vasilevski Quick-tähdistössä. Vähämaallinen peli. Vasilevski hoitaa. Kyllä Vasilevski on kova. Nyt otetaan sitä viittaa harteille siellä. Joku Quickikin peitotaan, vaikka herra piti olla liigan eliittiä, niin Vasilevski on se, joka hoitaa näitä hommia täällä, kun Larssonkin tulee takas kokoonpanoon toisaalta. Ottelu numero 5, palataan takaisin kotiin. Muuten AHL-jengi sai vastaansa Grand Rapidsin, se on jo 2-0 johdossa AHL-ottelusarjassa. Game 5, ahead. Ensimmäisen erän jälkeen. 1-0 johto, lupaa hyvää, kyllä. Maalin tekijänä Tyler Petley nelosketjusta, kyllä vain. On se kova jätkä. Toisen erän jälkeen 2-0, tää on vakuuttavaa tää joukkueen meno tällä hetkellä. Connor McDavid 2-0. Ja kolmanta erää kun lähdetään 5-3 ylivoimasta, joka nyt meni siinä aika nopeasti nähtävästi. Losin kannattaisi alkaa saada maaleja aikaiseksi tässä. Ei kyllä kauhean hyvältä näytä niillä. Me jyrätään tässä voittoon, kuulkaas. Nyt ei tarvi edes jinxata, se on niin todennäköistä. Kyllä se sieltä tulee. Ei mihinkään. 2-0 lopputulos. Vähän maalista peliä. Ja I called it, että Vasilevski on ykköstähti siellä, kyllä vain. Ei mahda mitään. Kyllä se on kovempi jätkä ollut tässä sarjassa kuin mitä Jonathan Quick. 3-1 johto. Eiku se oli muuten 4. Se oli sarjan voitto ja eteneminen toiselle kierrokselle tapahtui siitä niin. Wow. Wow, käydään AHL:ssä. Täällä. Kun tää on eka kierroshan on poikki 5. Joten game 3 hävitään 3-0. Ja kykyjen etsijällä on vihdoinkin jotain asiaa. Mä en muista oikein mitä täällä on tehtykään. Arviointikerrat B ei oikein vakuuta, vaan A miinus vakuuttaa. Täällä on arviointikerrat 4-3, joten mennään vaan takas VHL:ään sitten, vaikka pakit ja 2 viikkoa. No, antaa olla siitä niin. Joten vielä NHL:ssä eka kerros rullaa, koska eka kerros on aina aika pitkä, mutta siitä se kuitenkin päättyi saman tien. 4-1 tappio. AHL-jengikin pitäisi kyllä voittaa tuo vikapeli. Me voidaan käydä sekin kattoo tuossa kohta. Fanien tyytyväisyys on 7-5. Se on romahtanut jostain syystä. Mulla on varmaan hinnat kuulemma liian korkealla siellä. Ei voi mitään. Areena ylläpito, siellä on 6 juttua tehtävänä. Mä tiedän, että ne edellyttää toimenpiteitä. Mutta toistaiseksi mulla ei ole mitään resursseja niiden paikkaamiseen. Joten joukkuepalaveri voisi kuulemma taas pitää. Pudotuspelikaavios ekan kierroksen jälkeen. Winnipeg peitottiin 4-1 Coloradon toimesta. St. Louis Nashville meni 7-peliin. 4-1 San Jose vei Chicagon lännessä, joten täällä jatkuu. San Jose on vastassa toisella kierroksella. Toinen pari, Colorado, St. Louis Blues. Idässä, Rangers vei Philly 4-1. Columbus peittos hallitseva, eiku hetkinen, tää on 2018, ei ollut hallitseva. Losi oli hallitseva. Ei oo totta muuta, me voitettiin hallitseva mestari. Mä tajusin sen nyt vasta. Aika kova. Joten näin, Columbus, Rangers, toinen pari. Ja Toronto odotetusti ehkäpä jopa voitti Ottavan sitten, joka Ottava selviytyi pudotuspeleihin hyvin, mutta Karolanakin on selviytynyt sinne. Voitti Floridaan. Siellä on nopeita tämmöisiä nousijoita, Toronto ja Karolaina, jotka nähtävästi on pääsemässä pitkälle. Toki Edmonton on myöskin siinä joukossa. Mutta idässä tulee Toronto ja Karolaina ole aika powerhouseja varmaankin tässä tulevina vuosina. Pelaajatilastot pudotuspelien ensimmäisen kierroksen jälkeen. Me pelattiin 5 peliä. Ja täällä näin Bertschi, Bennett, Nugent Hopkins, McDavid. David 4+0. Muistakaa, että tässä nyt ei ole joukkueella kauhean kovia mitkään pistemiehet sen vuoksi, koska maalivahti Vasilevski käytännössä hoiteli ton sarjan.
Hintz pelaa yllättävän hyvin 3 pistettä sarjassa. Toki otos on pieni, Hansa on nollilla. Katsotaan sitten koko NHL:n mittakaavaa. Niin täältä löytyy, että pistepörssiä johtaa Philip. Ei oo, tää on kyllä ihan pielessä. Oikeesti sitä johtaa Alex Pietrangelo. Pakin tontit, eikö se ole Tarasenko. Herttulo 5 pelissä 7 pinnaa ja kalkerros Carson. Ei mahtanut mitään, kaiken teki, mutta Ottava putos kuitenkin. Ja näin. Katsoa maalivahteen. Nyt mä ennustan, että Vasilevskilla saattas olla jopa korkeimmat prosentit täältä. Saattas. Voisin ennustaa. Tuossa on päästettyjen maalien keskiarvo ja Vasilevski on vasta tossa noin. Ei kyllä, ei mihinkään. Ykkösmaalivahdeista niin... Ward, Varlamov, ei Vasilevski olekaan kuin vasta tossa. 9.39. No missä Quickki oli? 9.05, kolmanneksi viimeinen. Eli toisin sanoen, Quickki vähän blörttäs ja slörttäs tuossa sarjassa. Quickki pelasi oman tasonsa ja senkö vuoksi voitettiin tää sarja. Ei Vasilevski nyt mikään ihmeellinen loppujen lopuksi nähtävästi ollutkaan tilastojen valossa. Simuloidaan seuraavaan otteluun. Jared Cowan. Aha. Siirrytään kokoonpano muutoksiin. Cowan on terve, jotenka... Täällä on varmaan maalivahdeissa se ongelma. Joo, Rakoviina. Pudotetaan alas ja sinne meni asennetta, mutta voi voi. Elikkä vihdoinkin Cowan on terve, mutta se meinaa sitä, että jos mä en ota sitä kokoonpanoon saman tien... Niin sillä asenne splurttaa ihan huolella. Joten eka peli uudesta sarjasta edessä. Ja mä voin pitää taas joukkuepalaverin täällä näin. Joten pidetään joukkuepalaveri sitten näin. Ja näin sieltä tulee semmoista, että olipa kyseessä tämä ottelu tai 7. ottelu haluan parasta peliä, joka ikinen ilta. Eli samaa fraasia toistaa, mutta ei sillä väliä, koska jätkien asenteet vaan nousee. Puukuopin kävijä 88 on ihan ok tällä hetkellä. Nähtävästi siellä jotkut menee alaspäin, mutta muuten niin kyllä aikas hyvältä. Aikas hyvältä näyttää pitää. McDavid's got filthy stats kaiken kaikkiaan. Pitäisikö korjata vähän noita kioskihintoja? Koska nähtävästi siellä on jotkut tyytyväisiä, siis epätyytyväisiä, koska fanien luokitus on noin alhainen. Tosi tuottoa varmaan tulee ihan huolella. Ei fanipalautetta, kausikorteista, ottelulipuista, vaikka mitä palautetta. Okei, mä voin laskea näitä vähän. Ihan vähän. Jos se vähän parantas fanien tyytyväisyyttä. Ihan pikkasen, koska se romahti tuossa, mutta mä en kuitenkaan saavuttanut sitä tavoitetta runkosarjassa, niin täällä ei voi tehdä mitään muuta kuin ylläpitää tätä klubseat-paikkaa. Joo, korjaa. Klubseatit on tärkeitä. Antti palaa. En tiedä mikä tuossa. Korjataan, mitä on korjattavissa. Mä vaan nyhvään niitä klubseat-paikkoja, se kaikki vaan ihmettelee sitä siellä. Joten tästä näin uudestaan kalenteriin ja nyt muuten pelottaa. AHL-joukkueella on tiukat paikat vikassa matsissa. Katsotaan, miten tässä käy toistaiseksi. Ekan jälkeen AHL-joukkue on pahassa sillassa. 2-0. No tosin he jätkät taas ottaa sen saman tien 2-2. Kolmannessa erässä. Ne menee johtoon. Jai, mutta sieltä tulee tasoitus. Lehtonen. Me johdetaan selvästi laukaksi. Ylivoima, tasoitus. Hyljän katje. Mennäänkö jatkoille? Tuuks mä kehiin? Mä voin tulla muuten kehiin. Tommoset, 7-4-7-6-8-2, meillä on ihan huikea hyökkäys AHL-tasolle. Mutta niillä on niin vahvat maalivahdit, mun pitää kyllä harkita sitä, että AHL-länkin ottaisi kyllä tosi vahvan semmoisen ihan kunnon pelaavan maalivahdin sinne. Niin kuin esimerkiksi Laurent Brossoista voisi kyllä alkaa pikkuhiljaa luopumaan, musta tuntuu siltä, että se ei... Sillä varmaan tekisi hyvää päästä jonnekin muualle kyllä tässä pikkuhiljaa. Tässä on jo koko eka jatkoerä mennyt jo melkeinpä. Palve.
Siellä taas. Tää meni kyllä hinkkaamiseksi näköjään. Eka jatkoerä lopussa jo siellä. Ei. Yksinkertaistakaa siinä keskellä. Ja eka jatkoerä lopussa on kohta jo. 40 vetoa vastaan 28. Kyllä tää nyt pitäis kääntyä pikkuhiljaa. Eikä. Mä kadotin mun miehen. Mä olin jossain kulmauksessa. Mä en edes nähnyt kunnolla yhtään, mitä oli tapahtumassa tai jotain. Siihen loppui AHL-jengin loru. NHL:ssä on vielä tarinaa jäljellä. San Joseta vastaan toinen kierros. Lähtee liikkeelle. Ensimmäisessä pelissä San Jose on kotijoukkue. Ne pärjäs runkosarjassa huomattavasti paremmin. Ja vois vaikka liittyä peliin ja katsoa vähän juttuja tässä, koska siis no, tossa näkyy 92, 95, 89 on niillä siellä. Ja siis mä en oo menossa peliin, mä oon vaan katsomassa, aha, mä en saa muokata ketjuja tai taktiikot. No katsotaan ne seuraavassa pelissä. Ensimmäisen erän jälkeen. 3-0! Nyt se Hopkins, McDavid. Kato, kun McDavid vaan hilaa tätä toisen erän jälkeen. Mitä? 6-2. Mikä siellä on maalissa niillä? Toisessa eräs Nugent Hopkins, Alsner, Cassian, kunnon tehohetki. Lopussa Pötker ja Melker Karlsson avasi niiden maalihanat, mutta kaiken kaikkiaan niin 6-2 johto vieraissa kolmanteen erään tultaessa, niin se on siis ihan 7-2 Connor McDavid. Mitä täällä tapahtuu? Kuka niillä on maalissa? Adel on niiden maalissa, no niin. Siinä se tuli. San Josella oli kakkosmaalivahti tässä pelissä. Eiku hetkinen, ehkä ne on vaihtanut Jonesin pois. Koska 7-2 on lopputulos. Oi, San Joseen tilasto. Katsotaan nuo maalivahdit. Mitä tapahtui? Oi, ne vaihto Jonesin pois. 7-2 lopputulos. Ykköstähti on varmaan Connor McDavid. 3+3 playareissa. Se on niin beast. Se on aika beast. Jotenka se on vaan, siis se on vaan beast. 7-2 ekasta pelistä vieraissa. Ja sit katsotaan ne kentälliset. Tässä on San Joseen miehitys. Pötker 88, Couture, Pavelski 90, koska Thornton on lopettanut. Marlowe 85 vielä jaksaa. Hertel 86, Wingels 84, Donskoi, Carson, Nieto, Mertierni, Ruutu. No jos ei lasketa McDavidin, niin kyllä mä sanoisin, että on täälläkin aika kova hyökkäys. Ne hankki ruudun vapaista pelaajista. Vlasic 91, Burns 94. Martin Brown, Dylan Müller. Tää pakisto on kyllä ihan älytön. Toiseen peliin lähetään. Hulppee 7-2 voitto alla. Ja näin. Ekassa erässä. Sano, se alkaa pikkuhiljaa pyristelee. Ne alkaa vastaa. Ja ne vastaa maalilla. Logan Couture. Toisen erän jälkeen. Edmonton yhtäkkiä johtoa. Nugent Hopkins. Dreisaitl. Teho hetki taas. Ja kolmanteen erän johtoasemassa. Vetoja huomattavasti enemmän. Kattokaa mitä jyräystä vedoissa. Ja 3-1. Dreisaitlin toinen tänään. Ja Jonesille menee. Samoin kuin Quickille edellisessä sarjassa. Vedot 37-18. Toi on paljon. Toi on iso ero. San Jose on ihan sillassa. Kahden pelin jälkeen kotona 2 tappiota, kun 3-1 voitto tästäkin matsista. I'm not doing fucking anything here and they're still winning. Oh my god. No niin, Dreisaitl siitä niin ykköstähdeksi. Ja lähdetään kotiin 2-0 johtoasemasta. Tää on na-na-na-na-na-na-na. Tai sitten na-na-na-na. Onko aina 2 na-na-na-na? Mennään kolmentain peliin. On aina na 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 na. Tai sitten na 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 na. Tai sitten on vielä kolmas versio, te tiedätte. Na na na. Pidetään joukkuepalaveri. Tiedämme, että kaikki voi muuttua nopeasti. Ei siis löysäillä. Pelataan kovaa.
McDavid, pokukuppi on viime aikoina ollut todella mukava paikka. Se porukka on kuin toinen perhe. Se on mukava kuulla. Mutta odotan silti sinun johtavan enemmän näyttämällä mallia ja padam, asenne vaan paranee. Valittaminen ei yleensä ole minulle tyypillistä, mutta minusta on ansaitse joutua vilttiketjuun. Tässä joukkuessa on paljon nälkäisiä pelaajia. Sinun on tehtävä kovemmin töitä, jotta pääset takaisin kokoonpanoon. Ei vaikutusta. Seuraava ottelu kalenterissa. Carolina johtaa Torontoa 2-0 myös tuolla noin. Simuloidaan peli. Ekan erän jälkeen, eka peli kotona, Bennett vastaan Torton aloituksessa. 0-0, no niin, tää alkaa mennä tiukaksi tää peli. Mutta ei se mitään, kyllä tästä noustaa vielä tiukan pelin jälkeen, kun toisen erän jälkeen... Nyt alkoi se trappi. Kolmannessa erässä, ylivoima. Ei vielä tullut. Vaikka laukauksessa dominoidaan sen verran, että ne pääsee kuitenkin yllättää. 1-0. Tämmöisestä nihkeydestä. San Jose keksi, miten puolustaa Edmontonin polkukonetta vastaan. Ja futis lukemat taululle. 1-0. Käsittämätöntä. Jones kokosi itsensä nyt sitten nolla peliin. Ja tämä sarja on ihan uusi nyt. 2-0 sarjassa kolmas peli. Se on siis ratkaiseva yleensä. Se näyttää, mihin sarja lopulta tulee päätyä, mihin tilanteeseen. Se olisi voinut olla 3-0. Nyt se on 2-1. Kotona on vielä paikka näyttää. Ottelu numero 4. Carson vastaa Bennett. Aloitusviisikko nähtävästi on ykköskentällinen tässä. Ekan erän jälkeen on semmoista meininkiä. Että San Jose johtaa Lasicin maalia. Toisen erän jälkeen San Jose johtaa silti, mutta Nugent Hopkins on katkaissut sen nollaputken, mutta vedot näyttää tasaiselta. Tässä on nyt keksittävä jotain. Pavelski teki niitten tällä hetkellä johtoon oikeuttavan maalin. Kun kiihdytetään tahtia kolmannessa erässä, nyt on aika. Koska muuten tää peli on 2-2, mutta se on 3-1. 3-1 olisi niin paljon parempi. Ylivoima. Pitkä ylivoima. Ei ratkaisua. Kyllä tää näyttää nyt hinkkaukselta. Ai, Torton oli vaan loukkaantunen. Norse vähän kaventaa sieltä. Mä en ollutkaan muistanut tuota. Torton näytti, että se olisi ollut vähän loukkaantunut, mutta muuten niin... Ei. Pitäisi saada se tasoitusmaali nyt tähän viime hetkille. Sitä ei näytä tulevan. Odotus oli pitkä. 55 sekuntia jäljellä. Mitään ei ole tehtävissä. 4-2 menee todennäköisesti tyhjiin. Ottelusarjassa 4 peliä. 4 vierasvoittoa. Torton palastakas sairastuvalta. Ja se on varmaan nyt näyttää olevan se syy siihen, että miksi San Josesta yhtäkkiä tulikin paljon parempi joukko. Mutta vielä on ainakin 2 peliä jäljellä. Vielä on ainakin 2 mahdollisuutta. Pukukopin kemia laskee. Kun tässä pelissä. Nyt mitataan se. Kolmas tappio putka aika paha. McDavid nostettu nyt avausviisikkoon. Jos tästä pelistä tulee tappio, niin mun pitää katsoa, jos mun pitäisi tehdä jotain ketjumuutoksia tässä. Koska kolmas peräkkäinen tappio, se ei ole hyväksyttävää tässä tilanteessa. Ja Bennett aloittaa heti taklaamalla. Kun ekassa erässä 0-0. Tästä toinen herää heti putkeen. Ei mahda mitään. Timo Meijer. Ja San Jose näyttää jyräävän vedoissa. Tää näyttää kuopatulta tällä hetkellä. Tää näyttää epätodennäköiseltä. San Jose näyttää liian kovalta. Ja ne on menossa johtoon tässä ottelusarjassa, niin kuin Milan Lucic tasoittaa. Nyt jos te pääsisitte jatkoille. Ja kyllä, jatkoaika odottaa. Peli näyttää hyvin tasaiselta. Laukaukset tasan, aloitusvoitot tasan. Ja ylivoimaprosentti myös tasan, samoin kuin alivoimaprosentti. Hehe, jos halutaan niin pitkälle mennä, ne veti rankkarin sisään, kuten näitte. Rangaistuslaukaukset 1/1.
Hintz. Nelonen vastaa ykkönen. Thornton voittaa aloitusten tosta näin. Ja nyt lähtee se nopea peli liikkeelle. Tuossa Thornton heti saa paikan. Vasilevski pelastaa vielä. Ei maahan mitään. Otetaan ykkösketju. Ja näyttää oikein pudotuspeli statseja. Toi oli jänskää. Mä en ole nähnyt tota aikaisemmin. Toi on hauskaa. Yksi syy pelata franchise modea tossa siis. Nyt sen Hopkins kalasti ylivoiman. McDavid koitti pujotella sieltä. Tässä käyttää enemmän sitä nopeutta enemmän kuin DK, koska se on se McDavid. Puljärven nopeus riittää. Ai. Näin. Se oli kaunis hyökkäys. Se oli kaiken kaikkiaan kaunis kuvio. Vantaimer pelattiin niin auki, että siinä ei ollut mahdollisuutta Jonesilla. Ei minkäänlaista. Puljärven ketju rakensi jatkoaika voittomaalin vieraskentällä. Aie. Joten jatkoaika voitosta sarja katkolla. Ja nyt San Joseen on paikka näyttää se niitten kokemus tässä ja nousta sieltä alhosta, kun matkataan meidän kotiin. Mutta silti niillä on paikka nyt jyrätä Edmonton näissä kahdessa viimeisessä matsissa täydellisesti. Ekan erän jälkeen peli on tasan. Maalintekijänä Joe Pavelski ja Roope Hintz jälleen kerran nelosentteri iskee toisessa erässä 2-1 johtoon Karlalserilla. Konferenssifinaalit. Ne on kuulkaas yhden erän päässä. Ja se on jo liikkeellä. 3-1 johto Svens Bärtsillä, vaikka San Jose jyrää vedoissa. Ne paineistaa ihan hulluna tällä hetkellä, mutta ei tuu tulosta. Jones ei saa riittävästi koppeja. Ja kolmas erä lipuu kohti puoliväliä. Sven Bärtsikin 3-1 maalissa. Konferenssifinaaleissako? Saman tien. Ei kannattaisi. McDavidillä on sopimus katkolla. Siitä tulee hirveä palkka, jos tässä edetään esim. Finaaleihin saman tien. Se olisi ihan kauheeta. Se olisi ihan järkyttävää. 4-1 Roope Hintz, 2 maalia nelosentterille ja tästä näin toinen kierros ohitse. Ja San Joseesta voitto. Hintz kakkostähti, Vasilevski siellä niin. Ja ketä tulee vastaan? Tosi vielä pitää vähän odotella tässä just sen takia, koska muilla on pelit kesken nähtävästi vielä. Voisi mennä taas OHL hyökkäät. Maalivahdit. 2 käy. Pudotuspelikierros on ohi. St. Louis Blues vastaan konferenssifinaaleissa. Tilastokeskuksessa konferenssifinaaleissa Rangers, Toronto, St. Louis ja Edmonton. Pudotuspelikaaviot lopulta meni silleen, että St. Louis otti sen 7 pelissä Coloradolta. Ja Toronto otti sen myös 7 pelissä Carolinalta, mutta Rangersin voitto Columbusista oli sitten vähän helpohkompi. Mut silti ei tässä ole mitään helppoa olemassakaan NHL:ssä. Vielä pidemmälle kun mennään, niin nää on vielä kesken AHL:ssä, okei. Okay. Mutta pelaajatilastoja katsottaessa. Toisen kierroksen jälkeen. Tää on AHL-pudotuspelitilastot. Mut NHL:ssä Connor McDavid on noussut siellä ja veti kyllä hullun toisen kierroksen. McDavid pisti 3+6 tehot tuon sarjan 6 pelissä, eli 9 pistettä siinä. Nugent Hopkins myös siellä. Rasaito, Lucic, Bennett, Hintz, Bärtsi. Vastaavasti. Ne, jotka teki huikeita pisteitä siinä edellisessä sarjassa, tai ne oli siellä kärjessä, niin ne ei nyt niin paljon pisteitä tehnyt, mutta nyt McDavid ja Nugent Hopkins etenkin noussut sieltä. Kun katsotaan, Vasilevskin torjuntaprosentti on näissä playerissa ollut 94,3 koko liigan tasolla. Se alkaa lähentelee jo aika hyviä lukemia tällä hetkellä. Nyt tästä voi oikeasti katsoa, että onko Vasilevski oikeasti ollut pikkuhiljaa hyvä. Ja kuten huomataan, niin torjuntaprosentissa Vasilevski on noussut parhaimmaksi ykkösmaalivahdiksi. Varsinkin niissä, jotka vielä jatkaa playereita. Siellä on Andersen,
siellä on Lundqvist, siellä on Jake Allen vastassa. Se on pelannut paljon enemmän pelejä koko liigan tasolla. Stastny johtaa Pietrangelo. St. Louisissa on siis huikeasti tulivoimaa etenkin. McDavid-tasoissa playereiden maalipörssin kärjessä. No se veti 6+6, eikö hetkinen, se veti 3+3 siihen yhteen peliin, siihen toisen kierroksen avauspeliin. Eli ilman sitä matsia silloin hän olisi silloin vaan 7 pistettä. Eli McDavid teki siinä sarjassa niissä lopuissa 5 pelissä yhteensä 3 pistettä. No joo, täällä pitäisi olla joukkuepalaveri taas käytettävissä asenteen kohdalla. Ja se kuuluu näin. Tuo sarja oli lastenleikkiä verrattuna seuraavaan vastustajamme. Teidän on tehtävä tuplasti yhtä paljon töitä kuin viimeksi. Tuplasti yhtä paljon töitä. Henkka on ollut taas suomennoksessa asialle, mutta tästä hyvästä asenne paranee. Arena ja palvelut, katsotaan niitä hintoja. Nyt halutaan miellyttää fanejakin jo pikkuhiljaa. Mennään tänne päivitä ja ylläpidä osioon. Nää ei vaan riitä nää varat, mut ei se mitään. Koska täältä näin otetaan Club Seatsin paikkojen korjaus. Mm-hmm. Ei fanipalautetta. Kausikorteista niillä on trendi vähän alaspäin, niin voidaan laskea. Ihan vaan sen kunniaksi, nyt ollaan konferenssifinaaleissa, niin lasketaan 25 sentillä. Kuten näkyy, niin loppujen lopuksi St. Louis Bluesilla on identtinen runkosarjan ottelurekordi kuin meillä. Ne on päässyt konferenssifinaaleihin kanssa vähän pidemmän tien kautta, niin on ollut vähän enemmän pelattuja pelejä alla. Mut silti, jos nyt ei vielä tää joukkue tipu, tää keltanokkajoukkue, niin on kyllä ihme. Koska siis tää on ihan yksi sessio, ilman taukoja, aloituksessa Bennett Stastny, niin tästä lähtee. Eka erä ja St. Louis on kotijoukkue tässä sarjassa ja menee välittömästi ekalla minuutilla Jori Lehterän maalilla 1-0 johtoa. Ne saa ylivoima siihen putkeen vielä päälle. Mut siis kaiken kaikkiaan, niin millä perusteella ne sai sen kotiedun? Se vaan olisi kiva tietää. Mut ekan erän jälkeen kokonaisuudessaan 1-0 St. Louis johtaa. Lehterän maali ekan minuutin. Jos se olisi hutti, niin mä olisin lähtenyt. Tokan erän jälkeen se on 2-0. Alkaako tie nousta pystyyn? Ylivoima kolman erän alkuun. Peli säilyy 2-0. Se on toki niille kotipeli. Edmonton vähän vie vetoja, mutta ei sillä nyt ole paljon niin väliä. Kavennus Sven Bärtsillä erän puolivälissä. Tästä kun vielä tasoitus, niin ai että, mutta ei sitä taida tulla. Ei riitä. Ei riitä, ei oo totta, Larsson tasotti. Oh shit. Tarasenkola playoff-parta vaan rullaa siellä kunnon venäläiseen tyyliin. Niillä on heikompi hyökkää, selkeästi kovempi pakisto. Maalivahtipeli selkeästi heikompi. Larsson tasotti vikalla minuutilla, vikoilla sekunteilla. 59-41 Adam Larsson ja McDavid Puljujärvi syöttäjinä. Puljujärvi vikalla minuutilla kentällä vastuuta nähtävästi tulee. Mä en edes tiennytkään. Se on varmaan Coles, joka pistelee sitä sinne. Niin ilman mun lupaa. Mutta tosin se oli muuten, hei, oliko se, ei oo totta. Se taisi olla vielä alivoimamaali. Draisaitella alivoimalla. Oi, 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 oi. Draisaitella hyvin realistisen näköisellä maalilla. Hoitaa ekalla minuutilla sarjan avausvoiton. Fabri. Eka pelin jälkeen jatkuu aika voitto. Toiseen peliin. 9-3 playoff-rekordi Edmontonin 8-7 vaan. Eli 8-6 ennen tuota sarjaa ja 8-3 Edmontonilla. Eli kyllä siinä on selkeä ero. Vieraissa. Sarjan peliin numero. Ja taas ekalla minuutilla toista peliä putkeen St. Louis meni 1-0 johtoon. 5-3 YV:stä ne tekee 2-0 Alex Steenin kautta. Ja 3-0 Paul Stastny. Eikä me tietenkään tehty yhdestä sitten näin. Jotenka 3-1 kavennus erän loppuun.
Clefbumin toimesta. Mutta tää nyt näyttää vähän enemmän realismilta. Toisen erän jälkeen 4-2 oli tasan McDavid Steen. Ja 5-2 Bowmestre. Joo, tää toinen peli, niin tää nyt meni vähän miten meni, niin sanotusti. En edes paljon vienyt vetoja tässä, mutta ei se haittaa. Kyllä ne alkoi kolmannessa erässä nähtävästi viemään niitä, mutta no ei nyt sentään. No, 6-2. 6-3 Draisaitl, mutta kaiken kaikkiaan tätä kattoo, niin kyllä tässä pelissä nyt St. Louis Blues vähän koulutti meikäläisiä. Vaikka vielä puolet on jäljellä silti, niin tää näyttää kyllä hyvin toivottomalta. Simuloidaan loppuun vaan. 7-4 Hurlum, hei lopputulos, Jaskin tyhjiin. Lucic kavensi vielä. Ja kahden pelin jälkeen sarjatasoissa 1-1. Steen hat trick. Konferenssifinaalit matkaa nyt Edmontoniin, ekaa kertaa sitten vuoden 2006 myöskin. Joten simuloidaan. Mä en edes muista, ketä vastaan Edmonton pelasi 2006 konferenssifinaalit. Mä muistan vaan, että se toinen oli Buffalo Carolina, minkä sitten Carolina voitti sitten sen. Koska Buffalo oli aika powerhouse siihen aikaan. Mut muuten kyllä ei. Ekan erän jälkeen. St. Louisin trendi jatkuu. Siis lukunottamatta sitä, että Larsson ja sitten Draisaitl veti kaksi alivoimamaalia putkeen ja voitti sen ekan pelin jatkoilla, niin muuten tää sarja nyt ei ole kyllä ollut mitään ruusulla tanssimista. Toisen erän jälkeen Edmonton boostaa 3-2 johtoa McDavid, Tarasenko, Lucic ja Jesse Puljujärvi pudotuspelien todennäköisesti ensimmäisellä maalillaan. Mä en nyt muista ihan tarkalleen, mutta näin on varmaankin. Joten kolmas erä odottaa. Edmonton on jyrännyt laukauksia kotikentällä. Edmonton haluaa näköjään voittaa tän ja Milan Lucic. St. Louisin ylivoima, niin olisi ollut pakko tehdä käytännössä tosta. Toinen ylivoima, vaikka vetoja hallitaan, niitä hallitaan loppuun saakka, niitä generoidaan. St. Louis nyt on saanut vähän painetta tässä viikolla minulta, mutta se ei maha mitään, jos ne nyt tasan nyt saa sitä kavennusmaalia, eikä ne saa yhtään mitään, vaan se on 4-2 voitto. Ja se on sarjassa 2-1 johto. Milan Lucic, ykköstähti, 2-0-4 teopisteellä. Myös Jesse löytyy sieltä. Neljäs peli. Tää on se ratkaiseva. Tässä jos voitto tulee, se on 3-1. Se on niinku fush. Siitä niin, te tiedätte mitä tää meinaa. Mut jos se on tappio, niin se meinaa armotonta vääntöä sitä finaalipaikasta. Hints tässä, niin nelosketju aloitti nähtävästi. Ekan erän jälkeen Edmonton johtaa 1-0 kotona, vedot 5-9 St. Louis, mutta ei se haittaa, koska Sam Bennett hoitaa näitä hommia. Toisen erän jälkeen Lehterä tasotti. Se ei silti haittaa, jos tää vikaerä hoituu. 2-1 johto Draisaitl, vaikka St. Louis painostaa. Vedot on ihan brutaalisti tällä hetkellä. 28-17 ylivoimasta ei tehnyt. Vielä on puolet jäljellä. Tää ei merkkaa vielä mitään. Ylivoima. Ja ne tasotti. 2-2 tällä hetkellä. St. Louis on vienyt tätä matsia. Viimeiset hetket. Älkää nyt tyrikö tätä sarjaa tähän viimeiseen hetkeen, vaan antakaa se mahdollisuus päästä jatkoajalle ja siellä voi tapahtua, kuten tiedetään, mitä vaan. Jinksausko vai ei? Vastaus on ei. Jatkoaika odottaa. Supertähti. Oletusasetuksilla. McDavid Stastny. No Stastny on aika kova aloituksessa, se tiedetään. Ihan ok, hyvä pakki. Ei saa noin helposti päästä. Noniin, McDavidin paikka loistaa. McDavidin nopeuden paikka loistaa. 99 nopeudella. Lucic! Kotivoitto pudotuspeleissä jatkoajalla. Kolmas jatkoaika, kolmas voitto NHL pudotuspeleissä. AHL:ssä se tuli se yksi tappio. Sille mä en voinut mitään. Kyllä niitä tappioita tulee ajoittain. Mutta mun pelitaso riittää näissä haastamaan tekoälyn
sen verta hyvin, vaikka tää olisi supertähti, niin silti. Siellä nostellaan mailojen voittojen kunniaksi. Sybään oli kai näköjään maalissa. Mistä syystä? Eikä, se oli vaan kakkosmaalivahtina siellä kentällä. Niin se oli pakko mennä. Vaikka St. Louis hallitsi 3-1 johto ja suuntana finaalit, onko näin? Jo vuonna 2. Mä en voi tehdä mitään. Mä voin ainoastaan korjata klubsiit paikkoja. Otteluun numero 5. 3-1 johdossa ottelusarjassa. Toki se on vieressä. Mut jälleen mitä tahansa voi tapahtua. Bennett Lehterän aloituksessa ekan erän jälkeen. 1-1 tasapeli. Lehterä Klefbom aloitti maalinteon aikaisessa vaiheessa. Lehterä on tehnyt tässä sarjassa jo ainakin 3 maalia. Toinen erä. St. Louis näyttää nyt, että niillä löytyy sitä selkärankaa loppujen lopuksi kuitenkin. Dimitri Yashkin pistää ne johtoon. Ja niillä on lievää hallintaa vedoissa. Mut vika erä ratkaisee. Ylivoima, josta ei tullu. Sillä vähän vedot tasottu huomattavasti tossa. David Perron 3-1. Drysdalella kavennus. Vielä se toivo elää tässä näin, mutta kyllä nyt näyttää siltä, että St. Louis kasas sen selkärankansa kokoon ja ottaa tästä lopulta, kuten Yashkin pistää vielä toisen tässä pelissä. Yashkin pisti hätrikin. Tämäpä jos joku on turhauttavaa. Yhtään erää ei edes voitettu. Se oli aika selkeä matsi, jos katsoo näitä tuloksia. 3-2, 7-4 häviö, 4-2, 3-2, 5-2 häviö. Jos ollaan voitettu, niin ne on ollut yllättävän tiukkoja. Jos ollaan hävitty reilusti. 3 maalilla. Tosin tyhjiä, mutta no niin. Mut vielä on 2 ottelupalloa. Tosin tuota viimeisestä nyt ei voi ehkä laskea ottelupalloksi, jos tästäkin tulee tappio. Mutta kotiin matkataan. Fanien tyytyväisyys laskee vaan koko ajan. Sille ei voi oikein mitään. Pitäisikö laskea kioskihintoja ihan huolella vai sitä kun pitäis tehdä? Mut saas nähdä. Onko Reevesin varmaan? Se on varmaan elossentteri siellä. Nyt jätkät, hoitakaas tää homma. Ekan erän jälkeen. 0-0. Toisen erän jälkeen. 0-0. Odottelemassa. Darnell Nurse, Ryan Reeves maalintekijöinä. Ja ne menee heti johtoon Schwartzin maalilla erän alkuun. Ja näyttää vievän vetoja, mutta silti Nammestantanov tasoittaa pelin. 2-2. Ylivoima, josta ei tullut. Ne vei vetoja selkeästi. Niillä on 5-3. Nyt ne on pakko tehdä maali. Ei tehnyt 5-3 maalia. Ei tehnyt. Ja jatkoaika. Onks taas edessä? Älä sano nyt, mä jinksaan. Eli kerrankin se ei voi tulla sieltä. Se tulee. Playoff-parat vaan kasvaa näillä jätkillä. Nyt. Noni. Tästä näin. Darnell Nurse. Ei pääse ihan sieltä. Yllättävän helposti supertähdelläkin täältä pääsee kyllä kentän läpi, te voisin sanoa. Onks te jotain muokannut niitä asetuksia? Mä otan kyllä tästä jäähyn. Stien keskellä. Joo, tää näyttää kyllä vaaralliselta. Ja niin se tuli. Game 7, konferenssifinaaleista edessä siis. Näköjään. Se oli taas Jori Lehterä. Lehterä yllättäen ykköstähti siellä. Voiko enempää veistä kääntää? Lehterä on ihan biisti. Ei tässä oikein ole tehtävissä kuin Game 7 jäljellä. Ja nyt lähdetään sitten masentumaan sinne sitten. 2 tappiota putkeen. Kykyjen etsijällä on asiaa. Mennään tänne näin ja pistetään puolustajat 2 viikkoa. Toukokuun loppua mennään. Pitkä matka on tultu tässä näin. Mut se huipentuu. Se huipentuu siihen, että voisinko mä pitää joukkuepalaveri. Pitäisköhän tehdä ketjumuutoksia. Pidetään joukkuepalaveri. Fanimme vaativat jo joitakin pelaajia ulos joukkueesta. Haluatteko olla jähtiöiden joukossa? Hoitakaa homma. Ei oo totta. Edes joukkuepalaveri vaativa ei auttanut mua tällä hetkellä. Toronto meni Stanley Cup-finaaliin 4-1 jyräyksellä Rangersista. Koitetaan tämmöstä. Ihan pikku muutos. Mut katsotaan mitä se tekee lopulta.
Tästä lähti pelistä käyntiin. Stastny McDavid aloituksessa. Vedetään koko peli pikkuhiljaa tästä. Ekassa erässä. Ekat 5 minuuttia pelattu sen luissa ekan lyhyen ylivoiman. Sitten vastaavasti Edmonton. Ei tullut vieläkään. Toinen ylivoima. Ei vieläkään. Peli jatkuu 0-0. Laukauksia hieman Edmonton viemässä tässä ensimmäisen kohdalla, mutta sen luis ottaa ne nopeasti kiinni. 10-9. Ja ekan erän jälkeen Adam Larsson pelipaikan vaihdoksesta lopulta iskee, kun Sirtti pelaa ykköspakkipariin, niin heti maalin. Tässä on taikaa. Jatketaan simulaatio toiseen erään. 2-0! Zach Cassian nelosketjusta ylivoima, pitkä ylivoima, josta ei nähtävästi pystytään rankaisee. Dustin Hopkins 3-0. Game 7 vieraissa. Aika upset, etten sanois. Toinen erä on ollut jyräystä. Laukaukset 20-11. Koko toisen erä ekalle puolikkaalle St. Louis sai ehkä yhden vedon kohti maalia. Ja tästä jatketaan kohta kolmanteen erään reilussa johdossa. Onko Stanley Cup-finaalit Torontoa vastaan? Älkääs nyt jaksako. Ei tässä pitänyt näin pitänyt mennä. Mun oletusajatus oli, että mä olisin nyt edennyt tonne off-seasonille käytännössä. Ja siis ihan niinku harjoituskauden alkuun, että mä olisin hävinnyt Losille 4 heti peliä siinä alussa, koska ne oli hallitsevia mestareita, sun muuta hauskaa. Mut ei, tästä videosta tuli pelkkä playoff-video. Ja se näyttää vaan huipentuva, ellei nyt Lens Lewis kiri tota kiinni. Siis ne on kyllä alkanut vetelee paljon tässä viime aikoina. Mut niiltä alkaa aika käydä pikkuhiljaa vähiin. Simulointia nopeutetaan vielä. Kaikenlaista tapahtuu. Ei tässä näin pitänyt käydä. Nyt ne sai sen ylivoiman. Se on pitkä. Eikä ne siitäkään pystynyt rankasemaan. Toiseen päähän. Pitkä ylivoima. No siitä ei tullut mitään. En mä tiedä, onko se pitkä vai ei. Sieltä se tuli se eka maali. Kyle Prozziak. Ette voi tehdä tätä. Ei. Ette voikaan. 3 minuuttia jälleen se on 3-1. Koska mä olisin oikeesti halunnut, että tää toka vuosi olisi mennyt vielä tosi huonosti playerissa. Koska silloin McDavid olisi saanut halvan sopimuksen sille. Mut nyt, koska tää menee finaaleihin, niin McDavid pyytää jotain ihan älyttömiä. Mikä sinänsä on vähän turhauttavaa, mutta niin. Se oli siinä. Vasilevski taas vaihteeksi ykköstähti. Jos finaalissa tapahtuu mitä tapahtuu, niin kyllä näyttää siltä. Ei! Se on 29. Toi ei pitäisi olla kauhean pitkä aika, mutta se on jonkun verran. Toistaiseksi Taylor Beckin. Kolmatta kertaa omistajana toitotan teille samat asiat putkeen, että se varmasti jää sinne kalloon ja Jared Cowenin asenne parempi. Kun katsoo tätä asennetta, niin ei sitä monella ole paljon edes parantamisen varaa, siis jos oikeasti miettii. Paitsi, että täällä ei ole edes mitään ominaisuusboostia. On aika päivittää ja ylläpitää. Klupsit paikkoja. Okei. Toi alkaa olla vähän vanha vitsi. Ei fanipalautetta. Kausikortit nosteessa. Ja täällä on nähtävästi yhä asiaa. Ei fanipalautetta enää täällä, vois vähän nostaa. Ei, antaa olla samassa. Otteluliput. Älkää nyt selittäkö. Suositellut hinnat on noussut Stanley Cup-finaalien johdosta sen verran, että nyt pistetään $147 pelkästä yläkatsomosta tiskiin. Tällä hetkellä pudotuspelikaudessa näyttää tämmöset, siinä ei mitään uutta AHL:ssä. 3-3-3-3 molemmat konferenssifinaalit, siellä Texas taas jyrää nähtävästi. Mutta ne, mille me hävittiin, niin Texas voitti ne kiinni. Tästä näen NHL ensin. Näyttää tämmöiseltä McDavid, 22 pistettä. Dustin Hopkins hyvin vielä yli piste per pelitahdissa kanssa. Loput näyttää tuommoista. Puljärvellä on siis todellakin se yksi maali koko liigassa. Myös Connor McDavid johtaa pudotuspelien pistepörssiä. Mikä pidä joukkuepalaveri? Tää nyt on täällä. Okei. Okay. Teidän pitää olla tehokkaampia ensi vuonna. Tarttukaa haasteeseen ja tähdätkää pokaaliin.
No noin, millä meni asenne alaspäin, niin ne ei ole mitenkään tärkeitä. Nauhoitus on 2 tuntia pitkä tällä hetkellä. Multa alkaa ääni mennä pikkuhiljaa kohta. Ottelun numero 1. Toronto varmaan roustaa meidät. Matthews, McDavid. Ja me ei taidettu muuten edes kattoa konferenssifinaalivastustaja sen luisin tarkkoja rostereita, mutta ei se mitään. He odotetaan tää eka peli nopeasti alta pois. Toronto on kotijoukkue. 0-0 ekan erän jälkeen, toisen erän jälkeen 1-0 Edmontonilla johto Milan Lucicin maalilla. Kolmanteen erään mentäessä vedot on tasan. Tässä näyttää tulevan tasainen sarja. 5-4 ylivoima ja sieltä tulee Auston Matthews, joka tasoittaa pelin. 2-1 Lucic toinen maali, samaa peli. Ykkösketju pistää ineen tällä hetkellä semmoisella prosentilla, että Edmonton on ottamassa tällä hetkellä ekaa voittoa Stanley Cupin finaalisarjassa, mutta Mitchell Marner. Ja tasoitus. Pitää olla tarkka, koska nähtävästi kone osaa ylivoimalla tehdä vaikka mitä. Kattokaa tätä. Nylander, Marner, Matthews, ykkösketjussa siellä. Se on huikee. Suster ykköspakkiparissa. Ei oo totta. Toi on pakko olla maalivahdin häirintää. Mitä? Tässä tulee se sama fiilis kuin 99 tuossa Stanley Cupin finaalissa, jonka Brett Hull ratkaisi. Jos olisi ollut valmentajahaastot silloin käytössä, niin mä olisin käyttänyt sen tohon noin. Ihan huviksi. Se oli taas aika nopeeta. Joku Matthews ykköstähtenä siellä siis oikeesti. Jatketaan peli numero 2. Ei tää sarja oo vielä kuollut ja kuopattu. Mennään ensiksi pelaa, katsotaan niitten aloitusfiisikot. Kattokaa nyt statsia, tää on pakkasen pirempi joukkue, pikkasen parempi joukkue. Nylander 88, Marner 88, Matthews 92. Vadrimstad, Kadri, Griffith siellä, Sosnikov 83, Bozak, Mihalek, Martin, Holland, Leipzig. Riley, Suster, Carrick, Zaitsev, Ovi 2, Komarov. Komarov pakkina? Onks niillä jos pakistossa jotain kamalia? No joo, Garniner on loukkaantuneena. Andersen 88, Enrath 84. Kahdella pykälällä paremmat maalivat. Kyllä tää pitäis tää sarja. On kovempia joukkueita liigassa, mutta ne ei ole nyt tällä hetkellä vastakkain, siis niinku statseiltään ja ominaisuuksiltaan pelaajisto. Vaan tänne on päästy ihan joistain muista syistä, mutta silti ehkä pitäisi ekan erän jälkeen. Mitchell Marner. Tokan erän jälkeen. Carrick McDavid. McDavid yrittää. Mutta jos tää on 2-0 tän jälkeen, niin kyllä tää näyttää siltä, että ei. Ei maha mitään. Toronto näyttää dynastialta jo tässä vaiheessa. Paitsi, että Martin Hansaan luo toivoa tasottamalla ja samantien Draisaitl viemällä johtoon. Johetaan laukauksi. Ne oli alivoimamaaleja. Joku otti vittu. Eiku hetkinen, kello kulkee vaan niin. Kattokaa, siinä oli vaan 7 sekuntia noitten maalierolla. Se oli tehohetki. Mut Marner tekee toisen. Ja saa taas ylivoimainen, ette te voi olla tosissanne, jos nyt Toronto tekee taas uuden johtomaalin, jonka tekee Mihalek. Joo, tää oli tässä. Tää oli tässä, se oli 5-3. Mihalek teki 2 maalia kolmannessa. Ja nyt on edessä ne ekat kotipelit, missä niinku oikeesti. Nyt on siellä kalliilla rahalla lippujaan saa maksaneita porvareita katsomossa. No niin, Bennett takas, se oli se syy siihen, miksi meni niin huonosti, koska täällä oli joku Bekki kakkosessa, mutta nyt on Bekki kone, ja Bennett on back, Kadri, McDavid, first period, tasan, parempi kuin eiliset, Lucic ja Marner vaan jatkaa määlien mädämistä, maalit on toinen erä, vähän parempia vetoja, mutta tää on ollut kyllä tasasta tällä hetkellä, tähän mennessä.
ylivoima Torontolle. Te ette voi olla tosissaan. No sinne se meni. Ylivoima toiseen päähän, mutta siitäkään ei tehdä. Ja ylivoima taas toiseen päähän. Puolet jäljellä ylivoima puolin toisi, mutta ne ei tee. Mä pidätän hengitystä. Mä pelkäsin silleen, että ne sai ylivoiman siihen vikalle minuutille silleen, että mutta jos nyt otettaisiin ne BS-maalit pois pikkuhiljaa, alettaisiin pelaa noin kaksi elistä jatkoaikaa, tappiota on ollut semmosia. Niin, kuten huomaatte, kyllä näitä tappioit tulee tässä jatkoajalla. Ihan about yhtä paljon kuin muuten vaan, mutta mun mielestä on paljon luontevampaa se, että pelaa ne jatkoajat, koska ne on niin jänniä. Että niitä ei vaan voi sanoin kuvalla, että mikä se jännitys on niinku oikeasti, kun se, että menee kentälle. Se on parempaa kentällä yksinkertaisesti kuin simulaatiossa. Koska, siis oikeesti, jatkoajat on vaan niin dense. Toi oli muuten bullsit aloitus, koska toi sitoo, mut tää näyttää kyllä pelottavalta, tää Marnerin railli. Se on. Se oli siinä. 3-0 se oli siinä, ei, tää oli koulutus, tämä kausi. Meidän on otettava itseämme niskasta kiinni, pojat. Toisia mahdollisuuksia ei ole. Voitamme, tai kaikki on ohitse. Ei vaikutusta. Jep, en ole sanonut kauheasti aikaiseksi viime aikoina. Jokaisella on heikot hetkensä, numerot eivät valehtele. Sinun on saatava tuloksia aikaiseksi. Ei vaikutusta. Kyllä pikkasen paremmat statsit on Torontolan runkosarjasta, mutta oliko nämä playoffit? Stanley Cup-finaali. Sweep. Mutta joskus vaan asiat menee, miten menee. Tällä kertaa ne menee Game 4in 3-0 tappiolla. Ensimmäisen erän jälkeen. Lupaavaa. 2-0. Draisaitl ja Mesnikov. Toisen erän jälkeen maaliton. Ettei olisi ihan 4-0. Ette jatkaisi niinku ihan nolai sitten tässä finaalisarjassa, kun kunnon keltanokat. Keltanokat keltanokkia vastaan ja silti hävitti 4-0. Ei näytä tapahtuvan tänään. Edmonton otti itseään niskasta kiinni. Peli on 3-0, Sam Bennett iskee. Laukauksia jyrätään. Ja se on voitto. Ja se on Vasilevskille 0 peliä. Sitä tarvittiin tähän paikkaan. Tähän paikkaan näitä finaaleita. Matkataan taas vieraisiin. Ja tehtiin tästä sarjasta sentään kunniakas, mutta kyllä tää nyt tää vikapeli. Ei oo mitään pilvilauttoja odotettavissa nytten leijaltavaksi tän pelin jälkeen. 0-0. Toinen. 0-0. Stanley Cup on nyt sen verta katkolla, että hypätääs kehiin. Bennett. Vähän ohi Nursela siitä, ai. Bennett, jos jaksais. Ei, Bärtsi, ei. Ei tostakaan, Bennett. Poikettais syöttö Lucicille. Ei päässy iholleen, ja ei saanut vikalla minuutilla. Sieltä niin. Sam Bennett, hei. Tää on ihan kauheet. 10 sekuntia, te ette voi tehdä tätä. Ottakaa se. Nolla nolla tilanteessa. 5. Stanley Cup-finaali. Ottelusarja Torontolle 3-1. Jos Toronto tekee seuraavan maalin, kausi päättyy. Jos mä teen sen, niin se on vaan, se on vaan väistämättömän pitkittämistä. Siitä päästään! Lucic, ei! Ja näin! Nugent Hopkins! Ainoa maali tässä pelissä ja sen tekee taas ykkösketju. Ja Stanley Cup-finaalia pitkitetään. 2 tuntia 20 minuuttia tauluun.
1-0 jatkoaikavoitto. Ja Vasilevski on pitänyt huikeeta nollaa. 2 peliä putkeen Torontoa, jotain Torontoa vastaan. Ja kotiin tullaan vielä viimeisen kerran tällä kaudella, joka tapauksessa. Mutta se meinaa sitä, että nyt Areena ja palvelut. Pistetään vielä viimeisillä budjeteilla. Mikään ei riitä. Mihinkään ei riitä varat. Asetetaan hinnat. Ei fanipalautetta. Lasketaan kioskihinnat vikaan peliin ihan huolella. Ei mulla oikein mitään ketjumuutoksiakaan tässä tehtävissä. Vois pitää vielä joukkuepalaveri. Toisessa kuoleman pelissä putkeen. Se on sama taas. Ei asenne enää tässä vaan. Ei se auta. Ei höpöttäminen pelaajille näissä tilanteissa niinku oikeestikaan auta enää mitään. Ne pelaa. Ei niillä ole mitään muuta päämäärää. Seuraava kuolemanpeli edessä. Ollaan jo kesäkuussa. Kesäistä jääkiekkoa ekassa erässä. 1-1. Dreisaitl. Leksa. Toinen erä. Milan Lucic. Ja jos tästä vielä pystyy ton kolmannen erän pitää ees tasoissa, on kyllä uskomatitonta, etten jopa sanois ylivoimaerän alkuun, ei tän pitänyt mennä näin, ei tässä pitänyt päästä edes näin pitkälle jinksausta odotellessa, koska sieltä tulee tasoitus just nyt. Mä tiesin sen, Matthews! Ja toinen ylivoima perään. 3 minuuttia. Kolmas erä. Kotikentällä vikaa kertaa. Jatketaan simulointia ja otetaan se vastaan sieltä, mitä on otettavissa, kun taas menee jatkoille. On katoa Matthews tajunnut koko sarjan aikana, että McDavid aloittaa aina samalla tavalla, niin mitä järkeä. Tilaa aukeaa vaarallisesti ja mikä save Vasilevski, mutta se ei auta mitään. Tästä näin McDavid huikealla nopeudella ei pääse keskustaa kunnolla. Vielä kerran Nugent Hopkins. Ai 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 ai, McDavid reboundissa melkein meni ja McDavid polkee vielä omaan päähän, koska se on niin nopea. Ja haastaa Marneria. Tää on intensiteettiä täynnä tällä hetkellä. Jatkoaika. Nurse. Marner. Ei. Tilaa löytyy. Kiekko ei pompi sieltä mun mukaan. Hyvä. Hyvä Bennett ja Lucic hyökkäykseen. Ei menny, snaippi vähän ohi. Ei onnistu pujottelu. Mut nyt Dreisaitl onnistuu jossain. Hei, jäähy! Ei mitään! Ja sitten pääsee melkein läpi sieltä jo. Tuomari farsi. Mulla ei ole mitään sanottavaa. Hienot parrat kaikilla. Fredrik Andersen. 2-0 peli putkee Vasilevskillä ja sitten menee joku Kadrin kaukolaukaus. Ja Nazem Kadri teki Stanley Cupin voittomaali jatkoajalla 2018 Torontolle. Ja näin ollen, 51 vuoden jälkeen Toronto on Stanley Cup-mestari. En olisi sittenkään voinut odottaa, että näin nopeasti, mutta kuka olisi voinut odottaa, että Edmonton itsessään pääsee finaaleihin näin nopealla aikataululla. Katsotaan, mitä omistajalla on oikein sanottavaa tästä farssista, kun simuloidaan tuohon
kahden viikon päähän. Kykyen, että siellä on vielä vähän asiaa. Pistetään viimeiset 2 viikkoa. Ei tässä ole mitään väliä tällä hetkellä. Pistetään 3 viikkoa Satarossaa QMIHL. Kausikortteja myyty yllättävän vähän. Näin simulointi jatkuu vielä hetkisen verran. Filin farmiengi voitti AHL:n mestaruuden. Palkkakatto ei tainnut nostaa yhtään mihinkään. Päivät rullas, omistajat hurras. Joo, taitaa olla tältä erää kyllä tässä. Pidetään joukkuepalaveri tähän kauden päätteeksi. Pukukopin kemia vähän niin kuin romaatti. Kumpa voisin kertoa sanoilla, miten pettynyt on näin lähellä ja epäonnistuimme. Vaativa ei toimi. Vaativa, onko se rikkeli? Katsotaan, miten omistajan tyytyväisyys romahti tossa. Pudotuspeleissä lopulta kävi noin, että Lehikyväli voitti 2-4 voitoin finaalin. Pudotuspeleissä lopulta McDavid 26%, Nysnopi 24, Lucic 21, tämmöstä. Puljärvi jäi siihen yhteen maaliin koko playoffeissa ja vähän pieni pettymys, mutta katsoa miten menee. Hintz jäi nollille niin kuin käytännössä 2 viimeisessä pudotuspelisarjassa ihan kokonaan. Ihan luonnollista. Ja myös koko liigassa niin Nylander, joo, Matthews, Marner. Tää Toronto ykkösketju vaan on ihan käsittämätön. 10 maalia 4 jätkää päässä. Ja Nugent Hopkins voitti syöttöpörssin, vaikka on maalitykki. Simon Stranski, AHL, pudotuspelien pistepörssin voittaja, totta kai Lee Higgistä taas voittaa myös maalipörssin 9 maalilla. Varmaan MVP AHL pudotuspeleissä, kuten katsotaan tästä palkinnot. Elikkäs AHL:ssä Calder Cup sinne. Marlies voitti runkosarjan, ei kun eniten pisteitä, joo. Tehneelle pelaajalle, mitä ihmettä? Charlotte Checkers, joo. Niin, nää on joukkuepalkinnot, aivan. Mikä? Työnmer Division runkosarja. Bakersfield Condors. Ja sitten NHL:ssä ei paljon joukkuepalkintoja ookka. Mut pelaajapalkinnot. Beauvillier. Timashov, Hansson, Johnson, Stranski, no joo, Butterfield kyllä, Ho-Sang, Andersen, Johnson, ja NHL:ssä sitten Artro, Steven Stamkos, Hartti, Artemi Panarin, James Norris, Erik Karlsson, Lady Bing, Tarasek, okei. Okay. Kolderille Mikko Rantanen, kyllä. Consmite Andersen, Vesinalle Luongo. Bobrovski, William Jennings, Weber, Masterton. Bergeron taas selkeä, siis toinen ihan älytöntä. Lindsay Panarin ja Maurice Richard, Taylor Hall. Siinä palkinnot. Ja siihen myös päätetään. Tämä oli Franchise Mode-sarjan jakso 7. Ja nyt sitä palautetta. Please! Ja tykätkää myös videosta, se auttaisi mua tosi paljon näiden videoiden teon kanssa. Ja sillä, että mun videot, niin kun, siis tykkäykset vaan, ne on siinä algoritmissa silleen, että ne auttaa sitä, että nostaa sitä videoita enemmän pinnalle ja sitä kautta enemmän yleisön tietoisuuteen samanaikaisesti. Voitto nousi yli 60 miltsiin. Ensisijaiset tavoitteet meni, mutta voi voi. Fanien luokitus on 7-3. Se oli siinä. Näkemiin tältä erää.